Moi. Avak, joo. Melkoinen härdelli ollut. Tässä on tietysti aika mielenkiintoisia vaihtoehtoja ollut. Meillähän perinteisesti ollaan tässä viime vuosien ajan lähtenyt nuoret naiset tuonne Amerikkaan yliopistomaailmaan. Ja se oli pitkään tässä Avakillakin tarkoituksena ja ajatuksena tässä. Ja siellä oli aikamoinen kiinnostus, täytyy sanoa, että jos sanoisin, että muutama sata plus koulua oli kiinnostunut jossain vaiheessa. Tässä on sellainen tilanne, että Avakin ja hänen perheen kanssa on sovittu samalla tavalla kuin muiden näiden nuorten suomalaisten naisurheilijoiden kanssa, että koulut ja kaikki muutkin on minun yhteydessä ensin eikä suoraan niin hänen pelaajiin. Ja näin on toimittu ja sitten kaiken näköisiä yhteydenottoja tuli, että siellä oli kakkosdivisiona koulu, Junior College, Prep School, Kanadan koulu, ykkösdivisioonaa kaikilta tasoilta, aivan huipulta myös. Siellä tuli yhteydenottoja oikeastaan voi sanoa kaikilta. Täällä kävi Suomessa, kävi katsomassa Avakia parhaita kouluja, Florida State, Oregon State, ihan siellä top 20 kouluja. Ja niitä oli, UConn oli yhteydessä ja niin edelleen. Ja aika mielenkiintoisesti vaihtoehtoja oli. No nyt tässä kävi kuitenkin niin, että perhe. Tehtiin tässä sellainen kimpassa avakotisen luokan harppauksen, että oli varmaan viisasta ja oikeastaan ainoa järkevä mahdollinen vaihtoehto oli jättää väliin tämä Amerikan sirkus ja mennä suoraan seuraavalle askeleelle ja se on tietysti ammattilaisurheilu. Ja tässä kuten sanottu, niin tässä oli kaiken näköisiä yhteydenottoja tullut ja siellä oli tosiaan paljon agenttejakin ja sitten alettiin sitä listaa työstää ja sieltä löytyi sitten sellaisia nimiä, varmaan parikymmentä nimeä, joita alettiin katsoa läpi, että kuka voisi olla ketäkin ja kenestä voisi olla hyötyä, kuka on hyvä tässä tilanteessa. Ja kyselin sitten kontakteiltani ympäri Eurooppaa, ympäri maailmaa, että kuka on kukakin. Otin selvää, jos en tiennyt. Ja muun muassa Taru Tuukkan oli isona apuna siinä, että haettiin näistä lisää mahdollisimman paljon tietoa näistä kaikista agenteista. Ja kahteen tai oikeastaan viisi oli jossain vaiheessa sellainen luku, mutta loppujen lopuksi kahden agentin välillä sitten tehtiin päätös tai Avak ja hänen perheensä teki päätöksen, että tämä agentti, mikä nyt on valittu, mikä he valitsivat, niin ottaa vastuuta tästä seuraavasta askeleesta Avakin uralla.